mm avastiin eilen ja vastaan tuli Australia. Se otti oli tiukka alussa ja tappiolopussa Miten summaisit eilisen matsin nyt näin nukutun yön jälkeen? No, aloitettiin peli hyvällä päättäväisyydellä Energalla, ja energialla ja sitten meillä vähän niinku... kuin... tiedä, mikä on oikea tapa sanoa se, mutta niin loppu se päättäväisyys ja niin confidence niihin asioihin, mitä me itse tehtiin. Ja sillä, sillä me vähän niinku tiputtiin pelistä pois. Australia teki niitä omia juttuja ja peli, pelasi omaa pelityylinsä päätyyn asti. Ja meillä vähän niin hiipu se meidän oma, oman pelityylin ylläpito, joka oli sitten meille niinku se mun mielestä tappion aloitus. Ja jos hiipumisen vastakohtaa katsotaan, niin sulla tuli pari aika mukavaa blokki, se, joka sai kyllä koko areenan nostamaan, nostamaan peppuja penkiltä ylös. Miltä ne tuntui? No, tilanteessa ne oli ihan, ihan hyvin, pitää auttaa kavereita. Niin kyllä se oli ihan hieno päästä tietenkin pelaamaan tuollaisia vastustajia vastaan ja näyttää mihin pystyy, mutta kun ei pysty siihen 40 minuuttiin, niin ei se kovin, kovin pitkään innostuta. Niin, mutta sä sanoit, jos pelata tällä tasolla, niin että kun yliopistossa pelannut niitä parhaita yliopistopelaajia vastaan Jenkeissä ja nyt täällä pääsit pelaamaan niin kuin aina aika parhaita NBA-pelaajia vastaan niin pikkusen, minkälainen ero ja miltä tuntuu semmoinen tuolla kentällä? Se so, on, so, hieno nähdä ja eri tasoja, eri pelityylejä, erilaisia pelaajia. Just niin kuin sanoit, että on pelannut jo yliopistotason ja yliopistossa on oma pelityylinsä ja sitten on FIBAan. FIBA-maailmaa näkee, miten täällä kaverit pelaa ja miten, miten nämä NBA-pelaajat on tänne niin suhtautunut tähän pelimalliin. Niin se on hieno ja opettava kokemus. Ja seuraavaksi vasta se Japani, joka, jota vastaan Suomi ehkä on se kookkaampi joukko, mikä näissäkin olisi hirveän usein tapahtumaan. Ja ne pelaa ehkä vähän samanlaista palloa kuin Suomi, että pelataan yhdessä joukkoa ja minkälainen koitos illalla on täydellä okinawa kun tiedossa. Siitä tulee, siitä tulee, tosi hyvä peli mun mielestä. Niillä on tosi nopeat ää, takamiehet ja heidän isot osaavat pelaa roolinsa tosi hyvin. Tekevät hyviä pallon screenejä ja auttaa ja guardeja just pääsee alamäkeen ja sit sieltä. Ne guardit, jotka saattaa olla vähän lyhyempi, on tosi hyviä siinä, että ne vetää puolustuksen luokseen ja sitten syöttää ulos ja heillä on tosi tehokkaat heittäjät siellä kaarella. heillä on pelityyli, johon heidän kokonsa on etu Joten se tulee olemaan, tulee ole. tosi hyvä peli ja pitää, siihen pitää valmistautua kunnollisesti. Ja kuten valmis, sanoit, että tämä ei ole mikään sprintti, tämä on pitkä turnaus ja ei ole vasta ja tässä on vielä pitkä matka päätymä Ja tietysti Susiengin fanit varmaan kannustaa aika, aika että eilenkin oli hyvin väkeä paikalla. Oli, oli. Fanit on, fanit on, parhaita maailmassa ja se on tosi hieno nähdä, että ne tulee tänne mukaan ja heillä on meidän, he ovat meidän puolellaan tilanteesta riippu, riippumattomasti. Ja. Tästä on, niin kuin sanoin, että ei ole sprintti vaan tämä tässä on vielä. Se oli vasta ensimmäinen peli. Tässä on vielä toivottavasti monta edessä. Kiitoksia ja lähdet Tähän... käymään lounaan seuraavaksi. No niin, kiitos.